Ämmäkosken kuohut, tehtaan vierestä kaadettu puu ja sen jalostuminen normaalioloissa sanomalehdeksi, laivat, luonnonläheisyys ja Kuntaliitoksen myötä yhteensä yli 24 000 asukasta toivottavat kaikki teidät tervetulleeksi maastojuoksun Suomen mestaruuskilpailuihin rehelliseen Varkauteen. Vuodet 1952, 71, 83 ja 94 ovat tehneet suomalaisiin vaikutuksen ja nyt alkava kesä 2005 pääsee tuohon samaan joukkoon, kun kausi huipentuu elokuussa 10:siin maailmanmestaruuskilpailuihin. Mutta täällä maastojuoksun Suomen mestaruuskilpailuissa kestävyysjuoksijoiden lajipäällikkö Tommi Ekblom mukana eivät sittenkään ole kaikki parhaat. Minkälaisia syitä siihen on olemassa? Valitettavasti todella muutama meidän huipuistamme puuttuu. Osa kärsii kovan yrittämisen jälkeen rasitusvammoista ja pieni ryhmä on tällä hetkellä vuoristoharjoittelussa Euroopassa ja Etelä-Afrikassa. Anne-Mari Sandel tekee kuitenkin paluun ja muitakin on paikalla. Miten sinä markkinoisit nyt TV-katsojille alkavia koitoksia? Tämä päivä on sellainen jännittävä kontrolli. Talven harjoittelun jälkeen nähdään, missä kukin suunnilleen on omalla tasollaan Suomessa. Kun Helsingin Euroopan mestaruuskilpailuissa nähdään maratonareita, niin nähdäänkö myöskin ratajuoksijat? Kyllä varmasti nähdään. On mahdollisuus jopa, että joka lajissa on yksi suomalainen edustamassa, johtuen siitä, että järjestävänä maana meillä on hieman edullisempi lähtökohta. Eli meillä on tällainen C-raja, joka on hieman inhimillisempi suomalaisjuoksijalle ja antaa mahdollisuuden todella yrittää kisakoneeseen. Näin sanoo kestävyysjuoksijoiden lajipäällikkö Tommi Ekblom. Varkauden kaupunki ja Varkauden kenttäveikot ovat luoneet puitteet. Selostuksesta vastaa tänään Bruun-Erik Wallenius. Ensimmäinen sarja, jota lähdemme seuraamaan, on alle 20-vuotiaiden naisten 4 kilometrin kilpailu. Ja mikäli tulkitsen lähtölistaa oikein, niin 38 kilpailijaa lähtee matkaan kamppailemaan Suomen mestaruudesta. Ilmoittautuneita oli 43, mutta edelleen tosiaan, jos osaan tulkita oikein näitä vahvistettuja kilpailuilmoituksia, niin 38 juoksijaa on tässä kilpailussa mukana. Matkana siis 4 kilometriä, ja jos ennakkoon lähtee arvioimaan tämän kauden maastojuoksupiirimestaruuskilpailujen pohjalta ennakkosuosikkeja, niin ehkäpä ykkössuosikkina tänään kilpailu numeroa 31 kantava Eeva Sajanti, Nurmon urheilijat, voisi olla mestarisuosikki. Tosin numero 27 Saaras Kyttä, Liedon Parma, ja numero 48 Viipurin urheilijoita edustava Laura Salminen ovat myöskin ainakin ennakkoon tasavertaisia vastuksia, ja kilpailu saattaa sitten tuoda näitä uusia haastajia, kuten yleensä ainakin näissä nuoremmissa sarjoissa tai nuorempien urheilijoiden sarjoissa on tapana. Sää on koleahko tänään, mutta maastojuoksijat ovat tottuneet tämänlaiseen säätyyppiin. Lämpötila tällä hetkellä siinä 10 asteen paikkeilla. Jonkun verran vettä on ripotellut Varkaudessa, mutta se nyt ei häiritse näitä juoksijoita kovinkaan paljon. Ja juuri tällä hetkellä vesisade pitää pientä taukoa. Numero 8, joka säntää kärkeen, on Mirka Laurila, Karhulan urheilijat. Ja hän lähtee vauhdittamaan tätä porukkaa sitten 2 kilometrin lenkille. Niin nämä alle 20-vuotiaat naiset kiertävät tämän 2 kilometrin lenkin 2 kertaan. Sen jälkeen tiedämme, kuka heistä on Suomen mestari. Pystyykö suosikki Eeva Sajanti myöskin täyttämään suosikin kohdalle asetettuja odotuksia, vai onko Saaras Kyttä, Laura Salminen tai sitten toinen Sajanti, eli Saara Sajanti, se joka lopulta sitten mestaruuskruunun itselleen nappaa. Viime vuoden mestari tässä sarjassa oli Sanna Kaaria, ja kun haemme näitä tämän sarjan viime vuoden sijoituksia, niin niitä on pakko hakea alle 18-vuotiaiden sarjasta. Silloin nimittäin esimerkiksi jo mainittu Saaras Kyttä oli 7. siinä kilpailussa, ja Laura Salminen, joka silloin edusti HKV:tä, hänen sijoituksensa oli 6. Ja vuosi sitten nimenomaan Salminen lähti pitämään yllä kovaa vauhtia
mutta se vauhti ei riittänyt silloin siinä ikäluokassa ihan loppuun asti. Ja tällä kertaa hän näyttää sitten ottavan hieman rauhallisemmin. 27 odotus kärkikahinoissa mukana heti alusta alkaen, eli Saaras Kyttä, Liedon Parma. Kilpailun ratkaisuhetket näyttävät olevan käsillä. Laura Salminen, joka lähes koko matkan siinä tarkkaili Sini Kolehmaisen vauhtia, on lähtenyt irtiottoon vajaa kilometri ennen maalia. Kakkosena tällä hetkellä numero 27 Saaras Kyttä, Liedon Parma. Ja sitten myöskin numero 40 Riikka Kilpeläinen, Varkauden kentäveikko, vielä mukana mitalikamppailussa. Mutta Salmisen vauhti näyttää tällä hetkellä sen verran kovalta, että siihen ei pysty kyllä kukaan tästä porukasta vastaamaan oikein kunnolla. Siinä numero 38 lähes koko matkan vauhtia pitänyt Sini Kolehmainen, Valkeakosken Haka, mutta hänkin on putoamassa mestaruuskamppailusta. Numero 32 on Saara Sajanti, numero 42 on Hanna Hyvönen, Varpaisjärven Vire, mutta hänelläkin on nyt sen verran takamatkaa kiinni kirittävänä, että tuskinpa ehtii Laura Salmisen vauhtiin. Ja katsotaan sitten, onko Lauran vauhti loppuun asti yhtä vallatonta. Irtiotto tapahtuu aika kevyesti. Ainakin näytti siltä, että muilta ei löytynyt samanlaista vaihdetta kuin Laura Salmisella oli siinä kohdassa. Eli Viipurin urheilijoiden juoksija on menossa kohti Suomen mestaruutta alle 20-vuotiaiden naisten sarjassa. Etumatka tällä hetkellä jo 20-30 metriä varmasti seuraavaan juoksijaan. Ja seuraavana on tulossa tiukka kaksikko, jossa käydään kamppailua kakkospaikasta, 27 ja 40, eli siinä ovat Saaras Kyttä, Liedon Parma, ja numero 40 on Riikka Kilpeläinen, Varkauden kenttäveikot. Tämä ainakin tällä hetkellä mitalikolmikko, ja jännitys kohdistuu tällä hetkellä ehkä kamppailuun kakkossijasta, sen verran reilu on Laura Salmisen etumatka. Neljäntenä taivalta tekee sitten Sini Kolehmainen, Valkeakosken Haka, ja tämä tarkoittaa myöskin sitä, että yksi ennakkosuosikeista, Eeva Sajanti, Nurmon urheilijat, ei ole kyennyt vastaamaan kärkijuoksijoiden vauhdinpitoon. Ja ennen kaikkea Salmisen vauhti tällä hetkellä aivan ylivoimaista. Hän on jo maali suoralla ja etumatka kestää kyllä loppuun asti. Ja näin viime vuonna nuoremmassa sarjassa kuudenneksi jäänyt Salminen tänä vuonna kuittaa alle 20-vuotiaiden Suomen mestaruuden maastojuoksun 4 kilometrin matkalla. Ja kakkospaikasta edelleen ankaraa kamppailua. Siinä on Saaras Kyttä jonkun verran edellä, mutta hyvä kirjo myöskin Riikka Kilpeläisellä. Mutta kyllä Kyttä ottaa kakkospaikan ja näin Kilpeläinen ottaa pronssimitalin tässä naisten sarjassa alle 20-vuotiaiden kilpailussa. Ja seuraavana tulee 31 Eeva Sajanti ja sitten hänen jälkeensä Saara Sajanti, joka aivan loppumetreillä ohitti melko uupuneen Sini Kolehmaisen. Siinä kärkijärjestys ja Suomen mestari tässä sarjassa siis Laura Salminen, Viipurin urheilijat. Oli kevyt oma. Viva 500 aikaisesti puristi. Suomen mestari siis Laura Salminen, Viipurin urheilijat, 14.54 ja voittoero kakkoseen Saaras Kyttään 3 sekuntia. Tämä on Salmisen toinen Suomen mestaruus. 2 vuotta sitten Liedossa hän voitti alle 18-vuotiaiden Suomen mestaruuden maastojuoksua ja nyt sitten alle 20-vuotiaiden. Pronssille tänään Riikka Kilpeläinen, Varkauden kenttäveikko, tappiota voittajalle 4 sekuntia. Alle 18-vuotiaiden poikien sarjaan lähti mestaruutta tavoittelemaan 91 kilpailijaa ja tällä hetkellä ykkössuosikki Marko Tuokko, Naantalin löyly, on kärkipaikalla. Lähes koko matkan johtanut numero 43 Miro Laurila. Karhulan veikot tällä hetkellä toisena ja tässä ryhmästä sitten löytyy pronssimitalisti 96. Myöskin ennakkosuosikkien joukkoon lukeutuva Joonas Lehtinen, Turun Urheiluliitto, tällä hetkellä kolmantena. Miro Laurilan taktiikka oli todella kova. Se oli kova ennen kaikkea hänelle itselleen. Hän on johtanut lähes koko matkan, kunnes sitten Marko Tuokko ohitti hänet tovi sitten. Ja tässä sitten toisena tosiaan tällä hetkellä Laurila, joka on melko uupunut, mutta pitänee kakkospaikkansa. Ja näin tässäkin on käymässä niin, että suurin ennakkosuosikki eli Marko Tuokko viime vuonna samassa ikäluokassa 8. on ottamassa nyt ensimmäisen mestaruutensa maastojuoksussa. Ja kolmantena Turun Urheiluliiton Joonas Lehtinen tässä näin lähikuvissa. Numero 42 on Jyri Joutsi, Karhulan urheilijat. Numero 9 on B.
peli Jukka Hattula, Alajärven Ankkurit 48, joka tuli seuraavalla sijalla. Markus Isosalo, Kokkolan Veikot 84 on Tommi Pajala, Shundeo IF. Mutta mestarin nimi on hyvin odotettu pian muutaman hetken kuluttua. Marko Tuokko kurvaa jo sitten maali suoralle ja Urakka on päätöksessään. Hyvin sinittelee kuitenkin Laurila kakkospaikalla. Ilmeisesti hän lähti sittenkin pitämään hieman liian rajua vauhtia eikä pystynyt vastaamaan Tuokon nykäisyyn noin reilu puoli kilometriä ennen maalia, mutta sinnikäs nuorukainen pitää kuitenkin kakkospaikan ja näin ollen hänellekin mitali ojennetaan kilpailun päättymisen jälkeen, ettei lopussa sitten tapahdu ihan täydellistä sammumista, mutta kyllähän näyttää sen verran hyvävoimaiselta nyt kun on toipunut tästä Tuokon tyrmäysiskusta, että edelleen pitää kakkospaikkansa. Tämähän on sarja, jota pari vuotta hallitsi kovalla otteella Tuomas Jokinen, mutta Jokinen on tietysti myöskin, kuten kaikki muut ihmiset, ikääntynyt sen verran, että ei enää mahdu tähän ikäluokkaan. Näemme kyllä Tuomas Jokisen myöhemmin tänään sitten seuraavassa ikäryhmässä kamppailemassa Suomen mestaruudesta, mutta tämän sarjan ykkönen Marko Tuokko, Naantalin Löyly. Miro Laurila pitää myöskin kevyesti kakkospaikkansa ja näyttää siltä, että myöskään Joonas Lehtisellä ei ole uhkaajaa, joten Joonas Lehtinen ottaa pronssimitalin ja sitten seuraavana tulee maaliin kovan kirin ottava veli Jukka Hattula, joka ohittaa uupuneen juoksijan, joka on Jyri Joutsi, ja Joutsi joutuu näin tyytymään viidenteen tilaan ja seuraava maaliin tulija on numero 17 Tuomo Salonen Espoon Tapiot ja sitten käydään näitä keskinäisiä kirikamppailuja. Mestari ylivoimaa sen esityksen jälkeen sitten kun lähti oikein kunnolla juoksemaan Marko Tuokko, Naantalin Löyly. Tässä sarjan ratkaisuhetki, pitkään johdossa ollut Miro Laurila. Ohitetaan ohittajana Marko Tuokko, Naantalin Löyly, joka näin ollen tämän ohituksen jälkeen lopullisesti karkasi Suomen mestaruuteen 9 sekunnin erolla Laurilaan. Bronssille Joonas Lehtinen, joka hävisi voittajille tänään 12 sekuntia ja heti hänen jälkeensä samalla ajalla maaliin veli Jukka Hattula, Jyri Joutsi, Tuomo Salonen, Markus Isosalo ja Jonne Åkerla seuraavilla sijoilla. Viime vuoden kakkonen Anni-Maija Finke, Vehkalaiden Veikot, on hallinnut kilpailusarjaa alle 23-vuotiaiden 4 kilometrin maastojuoksukilpailussa. Oikeastaan kilpailun alusta asti ja hän on tasaisesti lisännyt etumatkaansa muihin. Hänen takanaan käydään kuitenkin aika ankaraa kamppailua kakkos- ja kolmostilasta ja niille paikoille on vielä monta ehdokasta, mutta kaikki viittaa kyllä siihen, että Anni-Maija Finke parantaa sijoitustaan viime vuodesta yhdellä pykälällä. Numero 3, viime vuoden kolmonen, Marika Jänkä, Vammalan seudun voima, käy tällä hetkellä lähinnä Laura Skytän kanssa kamppailua kakkostilasta. Skyttä kantaa siis kilpailu numero 24. Hänen seuransa on Liedon Parma. Vuosi sitten Laura Skyttä oli nuoremmassa ikäluokassa alle 20-vuotiaiden sarjassa pronssimitalisti. Numero 31 on Minna-Maria Kangas, Rovaniemen Lappia. Numero 5 Anna Sturlund, IF VOM. Ja numero 1 ehkä suurin ennakkosuosikki Riina Tolonen, Viipurin urheilijat, viime vuoden mestari. Ja mestari alle 18-vuotiaiden sarjassa jo 5 vuotta sitten, mutta hänen vauhtikestävyytensä ei tänään kyllä riitä ihan parhaiden vertailussa. Ja hän joutuu tällä kertaa mitä todennäköisimmin tyytymään sijoitukseen palkintopallin ulkopuolella. Sen verran vähän matkaa on jäljellä, eli tämäkin juoksu on tuottanut pienoisen yllätyksen sikäli, että vaikka tiedettiin Finken kunto hyväksi myöskin tähän kilpailuun, niin sittenkin useimmat puhuivat ennen kisan alkua Tolosen puolesta, kun mestarikandidaatteja mitattiin. 24 tällä hetkellä kakkosena, eli Laura Skyttä on ohittanut viime vuoden kolmosen Marika Jänkän. Ja näin tässäkin tilanteessa näyttää tilanne muotoutuvan jo aika selväksi. Jo ennen loppusuoraa, eli sitten Jänkä jostain löydä sellaista uutta vaihdetta kamppailussa kakkospaikasta. Erittäin tasapainoinen, hyvä suoritus Finkeltä, joka heti pienen alkupyrähdyksen jälkeen otti johtopaikan ja tasaisesti on lisännyt etumatkaa muihin, joten tässäkin sarjassa näemme melko ylivoimaisen Suomen mestarin
Siinä on nimittäin eroa seuraavaan juoksijaan 50 metriä, ehkä 60 metriä. Kakkospaikan ottaa yhtä selvällä erolla Laura Skyttä, joka loppuosuudella jätti viime vuoden pronssimitalistin Marika Jänkän sen verran kauas taakse, että myöskään kakkospaikasta ei syntynyt mitään dramaattista kamppailua. Finke siis mestari, Laura Skyttä kakkonen ja pronssille kuten vuosi sitten Marika Jänkä siinä kolmen parhaan järjestysmaalissa. Seuraavana on sitten tulossa numero 5 Anna Sturlund, IF VOM. Ja hänen jälkeensä numero 31, joka on Minna-Maria Kangas, Rovaniemen Lappi. Anni-Maija Finke, Vehkalahden Veikot, ylivoimainen mestari, 4 kilometrin matkalla, alle 23-vuotiaiden sarjassa. Eroa kakkoseen Laura Skyttään 8 sekuntia. Marika Jänkä, pronssimitalisti, sitten Anna Sturlund, Minna-Maria Kangas, Riina Tolonen, Riikka Pirinen ja Riitta Paasio seuraavilla sijoilla. Jo lauantaina Varkaudessa juniorit ja veteraanit kilpailivat ja täällä käytiin myöskin kiivasta keskustelua lajin tulevaisuudesta kestävyysjuoksuseminaarissa. Paikalla kunniavieraana oli olympiavoittaja Anders Järderud. Välkommen till Finland. Vad betyder det för dig att du har vunnit OS-guld 1976 i Montreal? Oj, det betyder väldigt mycket naturligtvis. Att, jag tror att man ger sig in i någonting, en svår uppgift och så klarar man av den. Det är oerhört betydelsefullt för det man tar sig för vidare i livet. Så att, det har gett mig ett stort självförtroende kan jag säga. Som du vet, vi har haft också Kantanen, Vasala, Viren, Väätäinen och så vidare. Men situationen i Finland är inte så bra just nu. Vad skulle vi göra? Jag vet inte. Situationen är densamma i Sverige och i Norge och i Europa överhuvudtaget. Jag tror det man ska göra det är att man tränar mer och bättre. Det är väl den enkla sanningen att man är lite för lat kanske. Och bakom alla bra resultat ligger ju ett hårt arbete och det tror inte jag man gör idag riktigt. I augusti i Helsingfors vi har världsmästerskapet. Sverige väntar mycket, också Finland. Vad ska vi se? Ja, från svensk sida kommer vi och ni att få se väldigt bra resultat. Vi siktar på 5 medaljer, varav 2 guldmedaljer. Och vi har ju olympiska mästarna Stefan Holm, Carolina Klüft och Christian Olsson och de siktar på nya guldmedaljer så att vi ser väldigt mycket fram emot de här mästerskapen i Helsingfors. Tack så mycket. Tack så mycket. Seuraavaksi sitten miesten 12 kilometriä eli kuninkuusmatka näissä maastojuoksuissa ja tähän kilpailuun on lähdössä mukaan mestaruutta tavoittelemaan 35 kilpailijaa ja suosikkiakin löytyy. Numero 3 Tuomo Lehtinen Turun Urheiluliitto, numero 2 Francis Kirva Lahden Ahkera, viime vuoden kakkonen siis Tuomo Lehtinen, vuosi sitten 3. mestari Jussi Utriainen ei ole mestaruutta puolustamassa, mutta kyllä tälle kaksikolle löytyy kovia haastajia. Anders Järderud totesi Mikko Hannulan haastattelussa, että olympiavoitto vuonna 1976 oli hänelle erittäin tärkeä, koska urheilussa menestyminen tarkoittaa sitä, että on ottanut vaativan, vaikean tehtävän ja kun sen suorittaa hyvin loppuun asti, niin se tuo suorittajalle erittäin vahvan itseluottamuksen. Sitä hän piti tärkeimpänä saavutuksena olympiavoiton ohella tai sen ansiosta, niin kai se pitää tulkita. Ja sitten kysymykseen siitä, mitä pitäisi Suomessa ja tehdä